Tämä video kertoo, miten voi asentaa Linuxin tietokoneeseen, jossa on jo Windows. Tässä tietokoneessa on sekä Windows että vanha Ubuntu. Katsotaan, miltä kiintolevy näyttää. Ensin on alunperin järjestelmä asennettiin Windowsiksi. Tässä on ensin vähän Windows Vista järjestelmätiedostoja. Sitten on C-asema eli Windows-osio ja viimeinen osio on Data, joka on Windowsin toinen osio, D-asema. Sitten 1,5 vuotta sitten tähän asennettiin Ubuntu 16 esiversio, joka nyt on mennyt vähän rikki ja on tarkoitus poistaa. Ubuntussa on aina 10, 20, 30 gigatavua tilaa. Suositus vähintään Ubuntun juuri tiedostojärjestelmälle ja noin gigatavu tai muutama gigatavu swap-muistia tarkoittaa siis sivutustiedostoa eli virtuaalimuistia. No, me voisimme tästä poistaa nämä asemat myös Windowsin puolella, mutta tällä kertaa asennusvideo ei tee sitä, vaan nuo vanhat rikki menneet Linuxit poistetaan sitten Ubuntu Maten asennuksen yhteydessä. Toinen vaihtoehto olisi pienentää asemaa, joko C- tai D-asemaa, esimerkiksi 20 gigatavulla, jolloin siihen mahtuisi hyvin Ubuntu. Mutta nyt tässä esimerkissä ei tehdä niin, vaan käynnistetään nyt tietokone uudestaan. Tässä on suomenkielinen Windows Vista. Kello on pian 6. Tämä on. Me asennamme muistitikulta tämän tässä jo hyvissä ajoin kiinni, että järjestelmä huomaa sen. Nyt minä en ehtinyt valita käynnistyslaitetta, joten täytyy käynnistää tietokone uudestaan. Tässä on sellainen alun perin sellainen asennusvalikko, että järjestelmä käynnistyy automaattisesti Windows Vistaan, mutta tästä voi valita myös Ubuntun. Se on se Unity-työpöydän Ubuntu. Mutta nyt käynnistetään uudestaan. Tässä tietokoneessa pitää painaa F12-nappulaa. Niin voi valita sitten nuolinappuloilla tämän USB-memoryn, joka on muistitikku. Me käynnistämme siis tietokoneen muistitikulta. Noin. Tämä on 10 vuotta vanha kone, en tiedä tarkalleen. Core 2 Duo suoritin ja muistaakseni 1 gigatavu muistia. Se riittää kyllä hyvin Ubuntu Matelle ja pienempikin, heikompikin kone riittäisi kyllä hyvin. Odotellaan vähän aikaa.
Noin, Ubuntu Maten oletustaustakuva on tuollainen. Tämä voi aina hieman kestää, kun DVD:ltä tai hitaalta muistitikulta käynnistetään tietokone. Ensin täältä voi valita suomen kielen, suomi. Ja sitten me nyt tiedämme suoraan, että haluamme asentaa. Ja on helppo asentaa Ubuntu Mate vanhan Ubuntun tai Windowsin päälle tai rinnalle. Nyt tässä vaiheessa ei vielä tarvitse liittyä verkkoon. Sen sijaan meidän kannattaa asentaa tuki multimedialle ja laitteistolle. Jatka. Ubuntun tai muun Ubuntu-sisarjulkaisun, kuten Ubuntu Maten asennusohjelma yleensä osaa automaattisesti asentaa Windowsin rinnalle tämän Ubuntun, mutta joskus on tarpeen myöhemmissä videoissa katsoa, miten sen se täytyy manuaalisesti tehdä. Poista Ubuntu Xenial Zerus ja asenna uudelleen. Se Ubuntu 16 esiversio, joka 1,5 vuotta sitten tähän asennettiin, on tämän niminen ja nyt uudempi versio on eri niminen, alkaa Z-kirjaimella. Windows Vista siis jää jäljelle ja vanha osittain epäkuntoon mennyt Ubuntu poistetaan. No, se mikä yleensä Windowsissa on C-asema, merkitään yleensä Linuxissa SDA ja jollakin numerolla ja alustetaan X4-tiedostojärjestelmään. Ja swap pysyy swappina, eli virtuaalimuistiosio pysyy gigatavon kokoisena. Mikä on sijaintisi? Tämä kysytään aikavyöhykkeen määrittämistä varten. Helsinki. Me olisimme myös voineet valita kokeile Ubuntua ilman asennuksia ja sitten poistaa käsin nämä osiot. No, täällä nyt ei kovin paljon ole väliä, minkä valitsee. Yleensä kannattaa valita pelkkä Finnish, suomalainen näppäimistä asettelu tai kenties WinKeys tai Classic. Pannaan nimeksi vaikka admin ja
salasanaksi Pietari 1. Pietari 1. Ja jatka. Niin joo, unohdin, että Linux Mintissä admin on sallittu. Mutta Ubuntuussa ei ole. Joten laitetaan vaikka asennukset käyttäjänimeksi. Siihen voi laittaa tietysti oman nimensä, jos haluaa. No voin muistaa väärinkin, ehkä se admin ei ole myöskään Linux Mintissä sallittu. Tässä on ensin esittelykierros samalla kun Ubuntu Mate-käyttöjärjestelmää asennetaan. Valitettavasti esittelykierros ei tässä nyt ole suomeksi, vaan vain englanniksi. Mutta sitten kun on järjestelmä asennettu ja päivitetty, niin se on kyllä hyvin suomeksi. Ei tarvitse enää englannin sanakirjaa ollenkaan. No, tämä voi kestää nyt 5 minuuttia tai 10 minuuttia. Riittää odotella. Voi olla joskus nopea muistitikku, joskus hidas muistitikku tai muistitikun väylä, eli USB-väylä saattaa olla joskus hidas tai joskus nopea, riippuu tietokoneesta. Tai DVD-levy voi olla, tai no DVD-levy tai kausein on hidas asentaa, mutta riippuu tilanteesta, yleensä muistitikku on nopeampi. Toisaalta DVD-levy on hieman helpompi järjestää kuin muistitikku. Polttaa niin sanotusti. Ruudun säästäjä oli mennyt päälle ja sammuttanut ruudun. Noin, nyt on asennus on valmis. Käynnistä tietokone uudelleen. Niin voit käyttää asennettua järjestelmää. Ja jos käyttää DVD-levyä ohjelmaa, nyt vähän ajan päästä kehottaa ottamaan DVD-levyn pois. Ja viimeistään siinä vaiheessa, kun tietokone käynnistyy uudelleen, on otettava muistitikku pois myös. Toisinaan voi käydä näin, että järjestelmä menee jumiin, kun uudelleenkäynnistys on menossa.
No siinä tapauksessa, jos tämä on mennyt jumiin, ei se yleensä haittaa, vaan voi kylmästi painaa virtan nappulaa 3 sekuntia tai 5 sekuntia, jolloin menee koneesta virta pois. Ja sitten sen voi napsauttaa takaisin päälle ja toivoa, ettei mitään ohjelmallista mennyt rikki. Yleensä se käynnistyy ihan hyvin siinä vaiheessa kuitenkin. Joo, nyt on Ubuntu. Aina kun asentaa uuden Ubuntun, niin se tulee oletusjärjestelmäksi. Aikaisemmin oli tehty sellainen muutos, että Vista käynnistyy ensimmäisenä. Ja jos Ubuntun haluaa käynnistää, niin se piti erikseen valita. Mutta nyt kun vanha Ubuntu on poistettu ja uusi asennettu, niin uusi Ubuntu käynnistyy oletuksena, joten meidän ei tarvitsisi valita nuolinappuloilla, nuolinäppäimillä. Tätä Ubuntua vaan Vistan. No nyt minä painan tuonne Eskillä pääsee takaisin. Ja Ubuntu Enter hyväksyy Ubuntun käynnistyksen. Noin asennukset on käyttäjänimi ja salasana on tässä Pietari 1. Enterillä päästään eteenpäin. Ensin tulee vähän tervetuloa toivotuksia, tiedotuksia, opastusehdotuksia. Mutta koska me emme vielä ole päivittäneet, tämä on vielä englannin kielellä. Me voimme sulkea tämän ikkunan. Tässä on ensin tiedotus, että kielituki vaillinainen. Toisin sanoen, kaikkia käännöksiä ei ole asennettu. Mutta ennen kuin me voimme ne asentaa, meidän täytyy mennä internetiin. Ottaa internetyhteys. Ensin me otamme internetyhteyden. Täällä on langaton verkko. Langattoman verkon symboli. Tämä ympyräsektori. Meillä on avoin verkko nimeltään Open Wireless. No, suljetaan. Open Wireless. Nyt on yhdistetty verkkoon Open Wireless ja nyt me voimme päivittää järjestelmän. Sen voi tehdä myös tämän kielitukiohjelman kautta, mutta suljetaan ensin tämä kielituki eikä asenneta sitä vielä, vaan valitse järjestelmä ja ylläpito ja software updater. Ubuntu-päivitykset ensin etsitään, sitten ne voi valita ja sitten ne voi ladata ja sitten ne asennetaan. Samalla tavalla kuin Windowsissakin pääosin. Mutta Ubuntussa ja useimmissa muissakin Linux-versioissa on
sellainen päivitysmenetelmä, että keskitetysti sekä järjestelmän että apuohjelmien päivitykset löytyvät tästä ohjelmistopäivitykset ikkunasta. Näkyisikö teksti paremmin tummalla? Joo, tummalla. Täytyy tummentaa hieman ruutua, jotta se näkyy tällä videolla hyvin. Yleisesti ottaen valikkorakenne on ihan yksinkertainen. Apuohjelmat. Sovellukset valikosta löytyy apuohjelmat. Esteettömyys tarkoittaa esimerkiksi näyttönäppäimistöä ja suurennuslasia. Grafiikka. Ja internet tarkoittaa www-selainta, pikaviestiohjelmaa, sähköpostin asiakasohjelmaa ja P2P-tiedoston siirto-ohjelmaa. Järjestelmätyökaluissa on tiedostoselain, pakettinhallinta, apuohjelma ja näitä muita, joita harvemmin tarvitaan. Päätettä, eli terminaalia kyllä tarvitaan aina välillä. Näihin voi huoletta tutustua, minkälaisia nämä ovat. Nämä ohjelmat kannattaa kaikkia graafisia ohjelmia kokeilla. Oletuksena on VLC-mediasoitin täällä asennettuna. Mutta ehkä mukavampi musiikkisoitin on FUBAR tai jokin muu. Ja sijainnit valikko tarkoittaa levyasemia, niin kuin Windowsissa puhutaan. Täällä oli systeemi, se oli se Windowsin C-asema ja data oli Windowsin D-asema. Jos me avaamme tämän systeem-osion, niin avautuu tiedostonhallinta-ikkuna. Ja sen pitäisi näyttää Windowsin sisältämät tiedostot. Hieman niin kuin Windowsissakin, täällä vasemmassa paneelissa näkyy peruskansiot, asiakirjat, lataukset, musiikkikuvat, videot ja roskakori. Linuxin tiedostojärjestelmä näyttää täältä erilaisia ohjelmia, käynnistysmäärityksiä ja laitteistoja ja järjestelmähallinta. Hakemistoja. Näihin nyt ei kovin usein tarvitse tutustua tai välttämättä ollenkaan. Home on käyttäjät hakemisto. Tänne siis käyttäjätilien asetukset ja tiedostot tallennetaan oletuksena. Ja täällä näkyy nämä samat käyttäjäkansiot, asiakirjat, julkinen, kuvat, lataukset, videot, työpöytä, musiikkimallit, kuin täällä vasemmallakin. Alt ja välilyönti avaa ikkunavalikon, josta sen voi sulkea. Kylläpäs tämä nyt kestää epätavallisen paljon.